Tässä on Viteli Jarmo, joka tässä puhuu, ja itse asiassa täällä olisi pitänyt olla puhumassa Eerika Tanhua-Piirainen ja Suvi-Saretta Kaarakainen, mutta nämä meidän tutkijat, toinen täältä Tampereelta ja toinen Turusta, ne on tällä hetkellä parhaillaan keräämässä laadullista aineistoa liittyen tähän digitaaliseen peruskouluun, eli haastattelemassa rehtoreita, opettajia ja oppilaita tuolla, niin sen takia minä nyt puhun tässä tällainen yhteenvedon. Mä laitan tuohon tuon linkin, eli tuolta löytyy tämä koko artikkeli. Voitte sieltä linkata sen ja tuo Teemu laittoi tuohon myöskin linkin tähän Hämäläiseen kumppaneiden artikkeliin juuri, joka kertoo tästä ongelmanratkaisutaidoista ja niissä liittyvistä haasteista. Eli tässä on tästä hankkeesta ja otetaan tämmöinen lyhyt yhteenveto ja voitte sitä katsoa sitten lisää. Eli tässä on tehty yhteistyössä Tampereen yliopiston tämä meidän TRIMin tutkimuskeskus ja sitten Turusta tämä RUSE eli Koulutussuosilan tutkimuskeskuksen kanssa. Ja meillä on ollut täällä Tampereella, me on kehitetty yhteistyössä tutkijoiden ja eri toimijoiden kanssa kunnissa niin tämmöiset itsearviointityökalut opettajille ja rehtoreille, joissa on sitten pyritty antaa mahdollisuus heidän arvioida eri ulottuvuuksista sitä omaa työskentelyänsä ja myöskin sitä toimintaympäristöönsä. Ja sitä kautta sitten pyritty saamaan näkemystä siitä, että missä mennään. Ja he saavat tästä itse saman tien palautteen siitä omasta tavallaan niin kuin profiilistaan digitaalisena opettajana tai rehtorina johtamassa koulun digitalisaatioprosessia. Ja voivat nähdä myöskin sen, että miten suhtautuvat muihin. Ja myöskin tämä aineisto antaa sitten koululle yhteenvedon ja kunnille yhteenvedon siitä, että missä mennään ja mitä pitäisi tehdä. Eli ideana on näillä Opeka ja Ropeka työkaluilla niin tukea sitä koulun semmoista systemaattista kehitystyötä, eli saadaan palautteet siitä, mitä tehdään ja missä ollaan tällä hetkellä, ja voidaan tehdä välisuunnitelmaa sitten interventioon, että miten voidaan kehittää ja mennä sitten vaikka puolen vuoden päästä katsomaan uudestaan tilanteita, että ollaanko kehitytty. Ja täällä meillä on isot aineistot. Meillä on kaiken kaikkiaan 20 000 opettajaa vastannut tähän Opekaan tässä vuosien aikana. Ja rehtoreita on siellä, taitaa olla vähän vajaa 1 000. Ja tässä on niitä otoslukuja. Meillä on 60 kuntaa Suomesta, jonka kansallinen arviointineuvosto on antanut meille, jotka edustavat Suomea, ja siitä me ollaan sitten tehty nämä aineistot. Ja tässä näkyy vähän sitä demografiaa ja luonnehdintaa opettajista ja rehtoreista. Oppikassa meillä on sitten oppilaskysely, jossa on alakoulusta 2. ja 5. luokka, yläkoulusta 8. ja lukiosta 1. luokka, jossa on myöskin haluttu katsoa sitten vähän, että minkälaista se oppilaiden osaaminen on ja käyttö ja myöskin sitten mitä haasteita ja asenteita siellä on olemassa liittyen tähän digitaalisiin toimintaan ja toimintaympäristöihin ja heidän omaan toimintaan koulussa ja vapaa-aikana. Paljon oppilaita, niin kuin näkyy tuosta, on ollut tähän mukana osallistumassa, eli aineisto on hyvin kattava. Sitten meillä on turkulaiset kollegat, heillä on taitotesti, eli kun meillä on itsearviointi ja nämä Tampereen testit, niin Turussa on taitotestejä, joissa aidosti katsotaan sitten sitä osaamista. Ja tämähän on siinä mielessä ollut mielenkiintoista meillä, että ollaan nyt pystytty vertaamaan sitten, että kuinka eri osa-alueiden itsearviointi on suhteessa siihen aitoon testitulokseen. Ja nyt voi todeta tässä, että ainakin opettajien osalta tämä näyttää toimivan hyvin tuo itsearviointi, että tulokset on hyvin samansuuntaisia sekä itsearvioinnissa että taitotestissä. Ja myöskin taitotestissä on hyvin laajasti ollut käyttäjiä, eli siinä mielessä on saatu hyvää kokonaiskuvaa siitä, että missä päin maailmalla mennään tai meillä mennään näissä asioissa. Ja 3 vuoden aikana näkyy tämä kehitys opettajan itsearvioinnin osaamisessa, eli meillä on siellä viidenneksi on ollut vuonna 2016 ilmoittanut, että osaamisessa on puutteita, ja nyt on 10% oli sitten viime vuonna. Sama kehitys on käynyt noissa kaikissa muissakin oikeastaan. Eli voidaan sanoa, että opettajien osaaminen on vahvistunut heidän oman arvionsa mukaan. Ja myöskään siinä ei ole suuria eroja valtakunnan tasolla. Eli siinä mielessä tämä suomalainen koululaitos näyttää ainakin opettajien osaamisen suhteen olemaan hyvin tasa-arvoinen. Mutta kun tiedämme kaikki, niin sitten jo kuntien sisällä voi olla suuriakin vaihteluja. Mutta isossa kuvassa nämä vaihtelut tasoittuvat hyvin samannäköisiksi eri puolilla maata.
taitotestin osalta, eli siis tässä on aito taitotesti, mikä on Turussa turkulaiset tehnyt, niin nähdään sama tilanne myöskin, että opettajien sekä sisältötaidot että välinetaidot on kehittynyt tässä tänä aikana. Ja näin ollen niin kuin se toiminta, mitä siellä on ollut, ja tässä nyt näkyy varmaan myöskin tuo tutor-toiminnan vaikutus ja myöskin ne erilaiset koulutusaktiviteetit. Ja toki semmoinen yleinen digitaalisuuden lisääntyminen yhteiskunnassa, joka on vahvistanut opettajien digitaalisia taitoja. Tämä näkyy, että tämä on nuoremmat polvet ovat tässä niin kuin kaikkein ehkä niin kuin osaavimpia. Alle 40 arvioivat oman osaamisen paremmaksi. Tämä sama näkyy myöskin sitten ihan aidosti testituloksissa myöskin. Ja tässä on yksi iso haastealue, koska meillä on opettajakunnassa aika paljon yli 40-vuotiaita, yli 50-vuotiaita. Eli siellä on sitä painopistettä, pitäisi olla sen osaamisen vahvistamiseen ja rohkaisemiseen myöskin hyödyntää erilaisia digitaalisia asioita mielekkäällä tavalla siinä oman työnsä tekemisessä. Ja nuorilla on sen lisäksi, että ne on osaavia, ne myöskin luottaa omiin taitoihinsa enemmän. Eli siinä mielessä tämä niin kuin kulkee vähän käsi kädessä, kun on osaa, niin myöskin se luottamus sen omiin taitoihin kasvaa. Ja sitä kautta kasvaa myöskin käyttäminen ja soveltaminen erilaisten uusien asioiden siinä koulutyössä. Sinänsä nämä kulkee hyvin käsi kädessä, mikä on hyvin ymmärrettävää. Ja korostaa tietenkin sitä, että sitä osaamispohjaa pitää tukea ja vahvistaa opettajille. Ehkä täältä nousi tämä erityisopettajat nyt semmoisena opettaja-ammattiryhmänä, jossa on vähän heikompaa osaamista, puutteita osaamisessa enemmän kuin muissa opettajaryhmissä. Ja siltä osin ne henkilöt, jotka vastaavat täydennyskoulutuksesta, niin olisi varmaan hyvä, että olisivat ottaisivat tämän huomioon ja myöskin nämä kokoisivat näitä erityisopettajiakin. Heillähän on vähän näitä erityisiä tarpeita, että siinä mielessä semmoinen, voisiko sanoa, yleistuuttori ei välttämättä aina tiedä kaikkea, mitä se erityisopettaja ja erityisluokanopettaja tarvitsee siinä työssään. Eli siellä varmaan pitää ihan pohtia erikseen näitä erityisopettajien keskenänsä, että millä tavalla sitä omaa osaamista voidaan vahvistaa ja mitä siihen sitten tarvitaan. Ohjelmointiosaaminen on ollut paljon esillä. Se osaamispohja on edelleen tämän selvityksen mukaan hyvin ohutta. Eli opettajien omat ilmoitukset kertoo selvästi sen, että siinä on niin kuin osaamispohjassa paljon puutteita. Mutta vahvistuu pikkuhiljaa. Eli siihen on ollut näitä ilmaisia verkkokursseja, jotka ovat hyvin suosittuja. Ja myöskin sitten erilaista paikallista koulutusta ja myöskin tätä tutor-opettajien tarjoamaa koulutusta sitten. Eli, mutta edelleenkin kokonaisuudessaan niin se osaamispohja on suhteellisen ohutta ja monet opettajat eivät edelleen koe sitä aluetta ollenkaan itsellensä edes niin kuin kuuluvaksikaan. Opettajilla on vahvistunut, oppilailla tämä ei tässä ajassa ei näkynyt nimenomaan tämän taitotestin osalta, ohjelmoinnin osalta, niin ei näkynyt sitten kehitystä juurikaan parempaan, eli että meillä oppilaissa kuitenkin on, meillä on paljon niitä, tai siellä jonkin verran niitä tosi hyviä osaajia, mutta suuri osa ei ole ohjelmointitaidoissa juurikaan kehittynyt, ja myöskään tietenkin se kertoo sitä, että varmaan sitä ei kouluissa ole kovin paljon sitä siihen liittyvää osaamista vahvistettu. Täydennyskoulutus on hyvin mielenkiintoinen, eli me nähdään, että nuoret ikäluokat opettajissa niin ovat saaneet suurin piirtein sen verran täydennyskoulutusta, kun ovat halunneet. Ja sitten taas kun mennään vanhempiin ikäluokkiin, niin nähdään, että siellä selvästi olisi halua saada täydennyskoulutusta lisää, mutta sitä ei ole tarjolla. Ja samaan aikaan kun muistetaan se, että nämä vanhemmat ikäluokat olivat niitä myöskin, jotka olivat enemmän osaamisessa puutteita, niin tässä on kyllä selkeä viesti kunnille ja koulutuksen järjestäjille ja opettajien täydennyskoulutusta vastaaville, että pitää panostaa tänne myöskin opettajakunnan tähän vähän vanhempaan ikäluokkaan, koska siellä on sekä halua että myöskin sitä osaamistarvetta. Vertaisopettajia meillä alkaa olemaan tosi paljon, eli meillä on tämä tutor-opettajajärjestelmä nyt hyvässä vauhdissa ja siihen ollaan kovasti tyytyväisiä monessa paikassa ja koetaan se hyvin tärkeäksi, että saadaan nimenomaan tätä vertaistukea. Samaten kuin koulun sisällä hyvin paljon ilmoitetaan sitä, että yli 80% ilmoittaa, että opettajat eivät saa toisiansa myöskin siellä. Tämä tuntuu meillä toimivan kohtuullisen hyvin ja tätä toivotaan lisää. Opettajat on edelleenkin se pääosa, joka käyttää koulussa digivälineitä, eli selvästi enemmän kuin oppilaat, niin opettajat käyttää niitä välineitä. Ja tässä on varmaan sitä isoa
kehittämisen aluetta sitten jatkossa saada tavallaan oppilaista enemmän, entistä enemmän aktiivisia toimijoita myöskin tässä digiympäristöissä välineiden käytössä. Silloin kun se on mielekästä ja perusteltua sen oppimisprosessin ja oppimisen tavoitteiden kannalta. Tässä näkyy, miten opettajat pikkuhiljaa koko aika löytävät paremmin erilaisia uusia oppimisresursseja, digitaalisia resursseja, digitaalisia oppimateriaaleja. Eli tavallaan pystytään hyödyntämään jo aidosti siinä koulutyössä myöskin sitä oppimista tukevia erilaisia uusia oppimisresursseja, digitaalisia resursseja. Eli tavallaan voidaan sanoa, että niin kuin pikkuhiljaa tämä digitaalisuus astuu tältäkin osin siihen koulun arkeen. Ja voisiko sanoa, että myöskin sillä aika realistisesti, niin kun opettaja myöskin lukee niitä avoimia vastauksia, näyttää olevan, että niin kun semmoinen realistinen suhtautuminen tähän digitaalisuuden hyödyntämiseen on niin kun selvästi siellä koulumaailmassa niin kun lisääntynyt. Tässä on 8. luokan oppilaiden vastauksen, mutta täytyy näkyä vähän huonosti, että mitä kaikkea siellä tehdään sillä. Mä katson tuosta vähän. Otan esille, joo. Niin. Eli siellä on ylimpänä on toi videot ja sitten on musiikin kuuntelu ja kavereiden kanssa yhteydenpito ja nämä on pysynyt hyvin samanlaisina. Valokuvien otsaminen ja pelaaminen, sitten uutisten lueminen. Koulutehtäviä on noin 40%, se on tuolla noin tuossa kolmanneksi alimpana. Eli myöskin sitä tehdään, että luen blogeja ja teen blogeja, niin siellä on sitten enää vain 3%. Myöskin oppilaalla näkyy tämmöinen aika realistinen suhtautuminen tähän, että miten työskentelet eri tilanteissa, niin ilman tietotekniikkaa tai ei ole merkitystä tietotekniikkaa käyttäen. Eli hyvin oppilaat pystyy tunnistamaan ne tilanteet, milloin tavallaan on niin kuin mielekästä ja hyödyllistä käyttää tietotekniikkaa erilaisissa oppimistilanteissa. Oppilaiden digitaidot ei oikeastaan ole kehittynyt tämän Turun testin mukaan tänä aikana. Eli siinä mielessä niin kuin ei ole tapahtunut muutosta. Tämä tietenkin aika on hirveän lyhyt tämä aikaväli, että vuoden väli, jolloin se nyt ei välttämättä vielä olekaan. Ja siinä varmaan ehkä vähän eri ikäluokatkin on erilaisia. Mutta siellä ei näyttäisi olevan suuria eroja. Ja sitten siinä oikeastaan yksi iso asia, mikä on käynyt ilmi, niin nämä oppilaiden, nämä, voisiko sanoa, nämä välinetaidot ei ole kovin vahvoja. Eli vaikka ne osaa käyttää sosiaalisen median eri applikaatioita kohtuullisen hyvin ja osaavat pelata, mutta sitten taas monet perustietotekniset taidot on aika lailla hukassa ja myöskin tietoteknisten tämmöisien työvälineiden, niin kuin taulukkolaskentojen ja muiden, niin sitä osaamista on aika ohuesti. Aikaa käytetään tosi paljon tietokoneella, 8. luokan oppilaat, jos katsotaan tässä näin, niin kuin huomataan, niin nimenomaan toi puhelin on selkeästi se ykkönen jo näistä erilaisista välineistä, jossa käytetään aikaa hyvin paljon ja itse asiassa nämä tabletit ja muut, niin on esimerkiksi tietokoneet, niin on vähentynyt. Puhelin on se kädenjatke ja myöskin siellä sitä käytetään niin kuin kaikkein eniten erilaisiin tietotekniikan sovellusten käyttöön. Ja myöskin kakkosluokkalaisilla nähdään, että siellä alkaa olemaan jo paljon käyttöä tällä erilaisissa teknologisissa ympäristöissä. Ja koulutyöhön kuitenkin käytetään kohtuullisen vähän vielä näitä laitteita ja välineitä. Ja mitä siellä tehdään sitten 8. teknologian käyttöä. Tässä on juuri näitä musiikki, video, pidän yhteyttä kavereihin ja niin edelleen. Näitä aika hyvin tunnistettuja käyttöjä, mutta hyvin paljon siinä on myöskin tämmöistä niin kuin passiivista käyttöä, musiikin kuuntelua ja videoiden katselua ja ehkä sitten enemmän sitä omaa aktiivista luovaa työskentelyä on vähän vähemmän. Ja varmaan soisi, että sitä tulisi enemmänkin jatkossa. Tässä on hyvin, hyvin mielenkiintoinen, että kun katsotaan mitä kaikkea siellä on tehnyt, niin kuitenkin siellä osataan tehdä jo paljon. On valokuvattu, on muokattu valokuvia, julkaistu verkossa ja videoita kuvattu ja niin edelleen. Eli meillä on siellä paljon potentiaalia tässä nuorisossa ja osaamista, jota varmaan pystytään myöskin koulussa hyödyntämään ja siinä oman oppimisen rakentamisessa ja tekemisessä ja yhdessä tekemisessä.
Eli sinänsä niin kuin paljon on potentiaalia ja on osaamista ja muuta. Suuri osa näistä asioista varmaan tehdään tietenkin siellä koulun ulkopuolella, jolloin toki silloinkin opitaan monia asioita. Mutta varmaan näitä voidaan hyödyntää myöskin siinä osana sitä koulutyöskentelyä, tätä oppilaiden omaa luovaa työskentelyä ja toimintaa hyväksi käyttäen erilaisia digitaalisia ympäristöjä. Ja oppitunneilla edelleenkin, niin kuin näkyy tässä edellisvuoden tutkimuksesta, niin opettaja on siellä se merkittävin käyttäjä ja oppilaat ovat huomattavasti vähemmässä roolissa vielä. Ja jos katsotaan, mitä se uusi OPSI sanoo, miten sen oppilaiden kanssa pitäisi tehdä, eli pitäisi kehittää käytännön TVT-taitoja oppilaiden omien tuotosten laadinnassa ja käyttämään vastuullisesti ja turvallisesti. Tiedonhallinnassa pitäisi opettaa käyttöä tutkivassa ja luovassa työskentelyssä. Eli kaiken kaikkiaan korostetaan tätä oppilaiden omaa aktiivisuutta ja mahdollisuutta luovuuteen. Eli nimenomaan se aktiivinen toimijan rooli pitäisi olla myöskin tässä teknologian yhteydessä niin kuin vahvasti esillä, kun sitä sovelletaan ja käytetään. Ja jos katsotaan, että onko se koulu nyt sitten tämmöinen digin kyllästämää ja onko se digi siellä niin kaikessa mukana, niin tämä 8.17, kun katsottiin tätä tilannetta, niin kyllä se edelleenkin on nämä, voisiko sanoa, perinteiset oppimateriaalit ovat edelleen hyvin vahvoilla. Eli oppikirjojen käyttöä, tässä on opettajat ja oppilaat vastanneet, niin päivittäin tietenkin oppikirjoja ja vihkoja on hyvin paljon, harjoituskirjoja, monisteita. Ja sitten netti tulee siellä viikoittain, käytetään tiedonlähteenä ja niin edelleen. Tämä muuttuu pikkuhiljaa, mutta kyllä edelleenkin semmoinen, niin kuin, tämä on tämmöinen hidas kulttuurinen muutos, mitä me eletään tässä. Ja voisiko kai sanoa, että se ei välttämättä ole pelkästään huono asia, että asiat etenee sitä mukaan oikeastaan, kun opettajien osaaminen vahvistuu ja kokemukset vahvistuu ja tulee käyttöön mielekkäitä sisältöjä ja toimintatapoja, jotka koetaan, että ne edistää niitä koulun tavoitteiden saavuttamista. Sitten me tehtiin suosituksia tänä vuonna rehtoreille, tuossa on todettu, että mitä kaikkea on, ja myöskin tästä tutor-opettajatoiminnasta, että se pitäisi luoda osaksi koulutyön kehittämisen rakenteita, eli antaa sen olla, luoda siitä tämmöinen pysyvä malli, tämmöinen vertaisopettajamalli, joka tukisi sitten niitä opettajia. Ja myöskin nähtiin, että koulun rehtorit ja johtajat tarvitsisivat myöskin tämmöisen oman tutor-mallin, koska tämä johtajan rooli, koulujohtaja ja rehtorin rooli on niin keskeinen prosessien kehittämisessä siellä ja myöskin sen toimintakulttuurin vahvistamisessa, mikä tukee kokeilua uusia ratkaisuja ja niin edelleen. Oppilaille toivotaan, että tässä suositellaan, että pitäisi vahvistaa heidän välinetaitojansa. Ja tämä on nyt aika iso kysymys, koska se tuntuu olevan, että se ei ole kenenkään erityisvastuulla siellä koulussa. Ja tästä näyttää muodostuvan nyt ihan merkittävää jo ongelmaa sitten siinä, että kun he lähtevät työelämään, niin jos heillä ei ole niitä hyviä välinetaitoja, niin voi olla hyvinkin sitten haasteellista tuolla pärjätä työelämässä ja myöskin niin kuin opintojen ylemmillä tasoilla. Samoin tämän oppilaslähtöisyyden ja sen aktiivisuuden lisääminen, oman sisällön tuottaminen ja jakamiseen, niin siihen pitäisi saada enemmän myöskin tavallaan niin kuin aktiviteetteja koulun tasolla ja myöskin opettajille tähän liittyvää koulutusta ja pedagogisia erilaisia malleja. Samoin siihen opettajien täydennyskoulutukseen, minkä mainitsinkin, niin erityisesti kohdentaa nyt näille vähän vanhemmille opettajille. Ja tietenkin, että voidaan kehittää sitä koulua systemaattisesti, niin pitää olla kykyä ja mahdollisuutta kehittää tiedolla, eli kerätä koulun tilanteesta ja kehittämistyöstä tietoa, jotta sitten voidaan tehdä semmoisia oikeita perusteltuja ratkaisuja liittyen sitten tähän koulun kehittämistyöhön. Ja me ollaan näillä työkaluilla toivottu, että opettaja saa itsellensä oman näkemyksensä, kun käyttää tätä järjestelmää, opekaa, ja sitten rehtori saa siitä näkymän, kun vähintään 5 opettajaa on vastannut samasta koulusta, että miltä meidän koulu näyttää. Toivon mukaan käyvät sitten yhteydessä opettajien kanssa keskustelut, mitä pitäisi tehdä. Sivistoimenjohtaja saa kaikista koulusta näkymän ja voi sitä kautta miettiä, että onko joku koulu, joka tarvitsee lisäpanostusta, resursseja tai muuta vastaavaa. Ja samalla saadaan koottua myöskin valtakunnan näkymää siitä, että missä mennään. Eli pyritään rakentamaan tämmöistä kokonaisvaltaista tiedolla johtamisen työkaluja tukemaan sitä toimintaa.
Ja tämä digitaalinen peruskouluhanke jatkuu vielä tänä vuonna, eli parhaillaan siellä on myöskin lähtenyt kunnille kannustus, että vastaisivat näihin kyselyihin, jotta saadaan vielä sitten tämä 2019 vuodenkin tulos näkyviin, että millä tavalla nämä asiat kehittyy ja miten sitten voidaan, niin kuin, minkälaisia toimenpiteitä mahdollisesti tarvitaan sitten jatkossa, jotta on semmoinen suotuisa kehitys jatkus, mitä sitten toivotaan. Tässä pähkinänkuoressa digitaalinen peruskoulu ja näitä oppilaita, ja siinä raportissa on sitten paljon enemmän ja yksityiskohtaisempaa tietoa, että voi siihen sitten perehtyä, ja IT tuossa myöskin tarkastellaan sitten muutamassa esityksessä vähän syvällisemmin, että miltä tulokset näyttävät, ja myöskin katsotaan vähän laadullisia aineistoja myöskin, että mitä sieltä tulee sitten tähän tarjoamaan vähän lisänäkymiä tähän suomalaiseen digitaaliseen peruskouluun. Näin. Ja nämä kalvot löytyvät myöskin täältä nauhoitteista. Tältä osin niin päätän täältä Tampereelta tähän. Saa tehdä kysymyksiä tai kommentteja joko nyt tai myöhemmin. Ja jos ei sellaisia ole, niin kiitoksia kaikille erinomaisesti meidän esiintyjille. Erinomaiset esitykset oli tänään Anna ja Tiia ja Teemu. Ja kiitoksia yleisölle. Hienoa, että olitte taas näin hyvällä joukolla mukana. Ja jatkamme vielä ensi tiistaina sitten yhdellä webinaarilla, ITK-webinaarilla. Ja sen jälkeen sitten kohdataankin jo ITK:ssa. Eli ei muuta kuin hyvää viikonjatkoa teille kaikille. Ja aurinko paistaa ainakin Tampereella, niin toivotaan, että se paistelee tästä eteenpäinkin sitten kevättä kohti. Noin, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ITK-webinaarit päättyvät tällä kertaa. Kiitoksia kaikille.